Terhi eli Ruskalehti ja tämä on minun käsityöaiheinen videopodcast. Tervetuloa mukaan. Tänään on luvassa yksi valmis työ, ainakin pari uutta keskenerästä, vähän edistystä muissakin neuleissa ja sitten neulefestarikuulumisia ja sitten lopussa myös vähän tulevasta verkkokauppapäivityksestä, joka on huomenna. Kello 6, eli perjantai on huomenna. Mutta ei mitään havaintoa, että mikä päivämäärä. Mulla ei ole mitään havaintoa, että mikä päivämäärä on tänäänkään. Oli vähän vauhdikkaat festarit ja nyt on kestänyt, niin mennyt alkuviikko aika lailla vaan toipuessa. Niin mulla on vähän semmoinen olo, että mä en tiedä mikä maa, mikä planeetta. Mutta täällä silti ollaan ja tervetuloa mukaan. Minulla on verkkokauppa osoitteessa ruskanlehti.fi. Instagramissa minut löytää ruskan_lehti. Ravelryssä olen Ruskanlehti ja siellä on myös ryhmä Ruskanlehti. Tervetuloa tutustumaan niihin ja sinne höpöttelemään ja juttelemaan. Ja kiitos kaikille ihanista kommenteista ja muista semmoisista. Olen yrittänyt, jos on selvästi joku kysymys, niin sitten vastannut, mutta sitten on muuten vaan sitten tykkäily ja muuta. Pahoittelen, että jos joku on jäänyt huomiotta. Niin, yritän kovasti, mutta välillä vauhti semmoinen, että ei aina itsekään tahdo pysyä perässä, niin sit siinä se ikävä kyllä jotain juttuja jää välistä. Oli ihanat festarit, siis Jyväskylän neulefestarit. En tiedä, onko kaikki jo kuullut niistä, kaikki suut, silmät, korvat täyteen, mutta siis oli ihanat. Siis mä olisin haaveilin, mulla oli kaikkia ihania haaveita. Mä haaveilin, että mä saisin siellä vähän ostettua lankaa ja mä haaveilin, että mä kerkäisin käymään siinä podcast-miitissä ja mä haaveilin, että mä olisin siellä illalla sitten jaksanut neuloskella ihmisten kanssa, mutta kaikki nämä kolme asiaa jäivät vaan haaveeksi. En ehtinyt ostaa lankaa ja sitten kun olisin ehtinyt, niin olin kerta kaikkiaan niin väsynyt, että en sitten vaan pystynyt ostamaan lankaa. No, mä ennakoin ja sitten mä tein pientä semmoista jälkikorjauksia niin jälkikäteen, eli mun yksi haave oli ostaa toi Tiina Kuun se uusi kirja, Tuhansien villasukkien maa. En ehtinyt käydä ostamassa, niin tilasin sitten sen verkkokaupasta. Se on sitten se on tulossa. Ja sitten mä niin tuolla Ravelrystä joku bongasin semmoisen, että semmoinen lankakauppa kuin Lankasatama on lopettamassa. Ja siellä oli loppumyynti, niin sieltä mä sitten ennen festareita tein pienet nettiostokset. Niin en mä nyt ihan täysin ilman lankaa jäänyt kuitenkaan. Ja valtavan paljon kuitenkin niin kuin on repussa inspiraatiota ja oli ihana nähdä ihmisiä ja oli ihana, vaikka siellä festarit vietinkin siellä mun myyntikojun takana, niin oli ihana päästä vähän jutustelemaan muutamien ihmisten kanssa ja saada kasvot monelle nimimerkille ja mut oli aikamoista hulinaa. Mä olin niin onnellinen, että Mika oli siellä. Mä en olisi tiettäkö selvinnyt sitä jos Mika ei olisi ollut siellä. Silloin perjantai-päivän jälkeen, kun mentiin alueelle silloin joskus 7 aikaa rakentamaan sitä myyntipistettä, ja sitten oltiinkohan, kun tullaan sieltä, kun se päivän päätteeksi purehti, ja sitten käytiin kauassa, ja sitten mentiin meidän majoitukseen, ja Mika rupesi sitten laittamaan ruokaa. Kello oli varmaan jotain 7:30 siihen aikaan, ja mä olin niin väsynyt, että mä en enää pystynyt puhumaan, mikä jos, no, tiedätte, että minä olen puhelias ihminen, kun näitä olette seurannut, niin se on hyvin harvoin. En muista, että semmoista olisi ehkä kerran aikaisemmin tapahtunut. Mutta se, että siis mä kuulostin tuolta sen koko loppuillan. Mä mokasin sohvalla. Siis mä en jaksanut edes neulaa koko niin kuin festareiden ajan. Niin
Mä en siis neulonut. Mä aloitin villasukan, mä loin villasukan silmukat. Se oli ainoa, mitä mä neuloin koko festareiden aikana. Siis tulomatkalla Oulusta sinne Jyväskylään, siis ajomatkalla ja sitten kotiin, niin niinä aikoina mä siis neuloin yhden villasukan tullessa ja yhden villasukan sinne niin kuin kotiin päin ajaessa. Mutta niin kuin, siis Mika ajoi, minä istuin ja neuloin. Mutta siis kerta kaikkiaan mä olin niin väsynyt illasta, että mä en pystynyt neulaa silmukkaakaan. Mä vaan makaan, tiedättekö, soholla ja Mika laittaa tosissaan siellä keittiössä mulle ruokaa ja mä en ehkä vaan siellä aivan taju pois. Ja sitten mä vaan parinkymmenen minuutin välein on sillä, että mä niin rakastan sua. Mä rakastan sua. Ettekö kun, siis kerta kaikkiaan miettikää, että mä oon siellä niinku höpissu ja pulissu ja säntäily ja kaikki. Ja sitten toinen, tiedättekö, laittaa mulle ruokaa ja se pitää musta huoleen. Ja siellä festareilla varmisti, että ootko sä nyt syönyt. Ja kuule, nyt sä et oo syönyt, niin nyt sun pitäisi niinku mennä välillä syömään. Ja onko kaikki nyt ok? Ja kerta kaikkiaan. Tämmönen Mika ylistys tähän. Piti sanoa, että oli ihanat festari, mutta tää päättyi tämmöiseksi niinku Mika ylistykseksi, mutta kerta kaikkiaan hän piti musta niin ihanaa, hyvää huolta, että niin mä sain keskittyä siihen siellä, että mä sain keskittyä niihin ihmisiin ja siihen niin kuin asiakaspalveluun ja kaikkeen semmoiseen. Mulla on semmoinen tunne, että välillä kun palvelee 2, 3, 4 asiakasta yhtä aikaa, niin jonkun kanssa on jäänyt juttu kesken. Ja se on aina todella harmillista, koska niin kuin tiedättekö, haluaisi sen ihmiskontaktin kuitenkin niin kuin tavallaan tehdä sen, että se niin kuin alusta loppuun asti, ettei tule semmoinen olo, että nyt tuolla oli jotakin tärkeämpää ja parempaa tekemistä kuin keskittyä minuun. Koska niin kuin mä niin kuin niin olen tottunut siihen asiakaspalvelussa, että mä saan siihen ihmiseen keskittyä. Mutta musta tuntuu, että mulla saattoi jäädä joku keskustelu jonkun kanssa kesken ja kysymyksiä vastaamatta. Ja pahoittelen siitä, että ei kerta kaikkiaan revenny ihan joka paikkaa, vaikka olisi halunnut. Mutta siis mä sain pari pikku lahjaakin. Ajattelin aloittaa ensin neulamisjutuilla, mutta nyt mä aloitin tästä, aloitetaan sitten tästä. Tuolta Maikin Kontin Maikilta sain tämmösen. Näkyisikö? Ihana tämmönen virkattu sydän, silmukka, ei silmukkamerkki, vaan tuollainen Progress Keeper, kerrosmerkki. Ja sitten mä sain tuolta Taijan tekeleitten Taijalta tämmösen ihanan pinssin. Oi, kattokaa nyt, kun se sopii nyt täydellisesti tähän mun paitaan, ihan just saman violetti. Ja sitten mä osallistuin tuohon Tour de Chauliin. Viime nyt syksytalvella. Ja sieltä mä sitten sain sen, mä voitin tämmösen silmukkamerkkisetin. Mevi sen mulle toimitti. Ja sit siellä oli vielä tämmönen ihanuus. Voi tätä ei, tiedättekö, tää on tämmönen neonkeltainen. Ja tää on niin tämmönen neonkeltainen, että tää aivan palaa puhki. Siis tää on, tiedättekö, itse kehrättyä alpakkasilkkiä. Mä en ole eläissäni ikinä neulonut mitään itse kehrättyä, niin nyt mulla on tämmönen herkku. Ja siinä oli sievä kortti matkassa. Ja itselle kuitenkin kaikista tärkeintä oli ihmiset. Ja se, että oli ne ihmiskontaktit ja muut. Ja sitten se oli ihanaa, kun te tulitte sieltä ostamaan multa lankaa. Mä olin vähän niin kuin, että se oli niin kuin epätodellista. Mä en osannut ihan varautua semmoiseen vastaanottoon kuin mitä mä siellä sain. Ja mä oon vieläkin tosi häkeltynyt ja kiitollinen ja kerta kaikkiaan. Oli ihanat festarit ja olisi ihana päästä toistekin, mutta sehän selviää sitten vasta tulevaisuudesta, miten käy. Mutta mennäänpä nyt neulomisiin. Varmaan tulee tämmösiä muita kuulumisjutustelumeininkijuttuja sitten vielä vähän lisää tässä samalla. Mutta siis mulla on yksi valmis työ. Ja se on mun villapesusiskot huivi. Ja tää on tehty mun Polvart
semmoisesta fingerin vahvuisesta langasta 100% supervast puolivarttia. Mulla tuossa ensimmäisenä on tuommoinen kirkas vaalea turkoosi, niin se on väri turkoosimeri. Ja sitten tuo tuommoinen niinku lila, mä en tiedä näkyykö siinä, on vihreitä ja violettia ja pinkkiä pilkkua sitten tuossa lilassa. Se on mun villit lupiinit. Sitten tuo on tropiikki, se on tuommoinen turkoosin vihertävän pilkullinen, on eläväinen, monivärinen lanka. Niin minä jätin kokonaan tuon kontrastivärit pois, eli mulla on tuolla tuota vaakapunosta, niin tein sitten vähän fiilistellen, että milloin tein milläkin värillä. Mutta aika lailla muuten tein ohjeen mukaan, paitsi tein tänne sitten aika runsaastikin erilaisia kauneusvirheitä. Että mulla esimerkiksi täällä tää pitsi tekee vähän täällä omiaansa täällä toisella puolella ja mulla ei silmukat täsmännyt, sit mä tein vähän enempi tätä helmineuletta ja sitten mulla tuolla pitsissäkään ei ihan täsmännyt ne silmukat, että sekin elää vähän omiansa ja saatoinko tehdä jonkun pari riviä sinne vielä lisää. Tämä tämmönen. Ja tykkäsin kyllä siitä, miten tämä polvartti käyttäytyy tässä huivissa. Elikkä niin tämähän on niinku ainakin itselle enemmän semmoinen paitalanka. Mutta kyllä tykkäsin, että niin sopii ihan tämmöiseen niinku huiviinkin. Tämä on semmoinen jännä tämä polvartti. Siis sehän on lammasrotu. Siinä missä joku merino tai BFL tai muu. Niin tässä on semmoinen villan tuntu, mutta merinon pehmeys. Niin sillä mä keksin siellä festarilla kuvailla sitä lankaa. Ja mun mielestä se kuvastaa aika hyvin, että tää niinku käyttäytyy niinku villa, mutta tässä on kuitenkin semmoista merinon pehmeyttä. Ihan kaikista herkkä ihosimmille, niin tää ei niinku sovellu. Mutta niin ihan mukavasti pystyn itsekin, vaikka on aika herkkis, niin pitämään. Semmonen ihana huivi. Tää oli kyllä kiva malli neulaa. Mä vaan tein tätä sinne pahimmassa festareille valmistautumishulinastressissä, niin tosissaan ne kauneusvirheet tuli sitten tänne, mutta musta tuntuu, että ne niinku kuuluukin tähän projektiin, että se ne vähän niinku kruunaa tämän, että se niinku jää ehkä sitten muistoksikin sitten niistä festareista. Olikohan mulla vielä jotakin muuta? Tein millähän 3/5 puikoilla. Ja mulla meni suurin osa näitä kaikkia kolmea väriä. Kyllä niitä pikkusen jämät jäi. En muistanut taaskaan punnita. Tähän me heittäisin. Varmaan joku 260 grammaa varmaan. Tänne lankalla heitin. Kannattaisi ehkä tarkistaa nämä tosiasiat ennen kuin rupeaa arvailemaan, mutta niin. Joo, kyllä se on 257,5 grammaa. No niin. Sitten, mäpä näytän niitä sukkia, mitä mä tein. Tämä sukka oli semmonen, minkä mä tein matkalla sinne Jyväskylään. Ja onkohan mulla tähän sitä ohjetta tässä nyt missään? Siis tää oli Dropsin ohje. Mä voisin tähän niin laittaa linkin sitten. Mä siis linkitän nämä mun Ravelry-projektit. Ja viime jaksossa joku ihanainen neuvo, että miten mä saan ne julkiseksi, että niitä pystyy niin kuin näkemään niitä projekteja. Niin, että niin kuin, siis ei tarvi olla Ravelryssä, että niitä voi katsoa niitä ohjeita. Niin siltä pystyy sitten katsomaan, että mikä tämä ohje on. Mutta tää on ihan tämmönen varresta aloitetaan. Tässä on enempi silmukoita tässä alussa ja sitten ne kapenee tänne nilkkaan myöten. Elikkä niin, tässä oli kiva, kun tässä oli useampi näitä koko vaihtoehtoja, niin tähän mun 3/5-3/6 jalkaankin löytyi ihan tämmönen hyvä ratkaisu. Ja tässä mulla on väreinä tropiikki, tää siniturkoosi ja sitten tuo on ruoste, tuo toinen. Saankohan? Tänään on vähän tämmöinen kirkas päivä.
Tadaa, ne on siellä nyt lattialla. eli ruostetta ja sitten tropiikkia on tuo yhdistelmä. Ja mä oon nyt tykästynyt tosi paljon tähän yhdistelmään. Tästä voisi tulla joku ihana, joku villapaitakin. Mutta siis ensimmäistä kertaa elämässäni teen kirjoneelle sukkia. Ja jatkossa on tulossa lisää, koska mullekin on tulossa se tuhansien villasukkien maakirja, mistä monet on neulonut. Ja on. Siis mä vähän mietin sitä, että mitähän mä niinku teen sen kanssa, mutta sitten mä tarkistin, että siellä oli useammat niinku noi... Anteeksi, täällä on nyt joku... Sen kerran kun laittaa jotakin huulikiiltoa, ikinä en käytä huulipunaa enkä semmoista, todella harvoin. Ajattelin tänään vähän tälläytyä, niin sitten sanoinen olo, että hyvällä on ylimääräistä huulissa ja sen tarttuu kaikki karvat ja kaikki. Tätä varten olette varmaan tullut tänne, eiks ne? Mulla oli joku ajatus, se tuli, meni ja oli. Niin, siis että siinä kirjassa on siis useampaa eri kokoa niihin malleihin. Eli kun mulla monesti, niin kun monet sukkaohjeet on tehty, fingering-vahvuset on 64 silmukalle, ja mä neulon ne 56 silmukalla, mun fingering-vahvuset sukat, niin mun pitää aina kaikkia ohjeita muokata aika rajusti, että mä saan itselle sopivan niin kun, kokoiset sukat. Ja neuloin 2,5 poikoille. Ja sitten toinen sukka. Tää oli nyt sitten, mä tein tuolla tulomatkalla. Sain sitten tämmösen sukan aikaan. Elikkä tää on 2 puikoilla fingerin vahvusta. Tää oli tämmönen kun... Tässäkin se vyöte on nyt tuolla jossakin. Opalin Claude Monet. Mitenköhän se sanotaan? Claude Monet. Aina voi yrittää. Tästä, mun mielestä juuri tästä väristä oli toi Rova Silmusolmu tehnyt sukat. Ja mun mielestä se oli niin ihanaa, että kun mä törmäsin siihen noilla Rovaniemen kädentaitomessuilla, niin mä ostin sitä sitten kerran. Ja tein sitten sukat. Mulla on tässä tämä toinen sukka on niin kuin tässä kantapäävaiheessa. Ja mun mielestä tässä on ihana tää... Vähän tämmöset räsymattosukat. Tässä on mun mielestä ihana tää väritys, että vaikka siellä onkin tota pinkkiä, mikä ei ole niin mun juttu, niin sitten nää on ihanan tämmöset räiskyvän värikkäät. 56 silmukkaa, kierrettyä joustinta, vahvistettu kantapää. Toi hollantilainen tommonen lappukantapää ja sitten nuo, olikohan nää nyt nauhakavennukset. Tämmönen omasta päästä perussukkaa. Niin. Semmonen projekti. Sitten mulla on nuo Cookie and Monkey -sukat. Näitä näytin viimeksi. Ei nää nyt ihan hirveesti ole edistynyt. Vähän tökkii tämä metallipuikoilla neulominen. Ja näitä tosissaan teen 1,5 puikoilla. Ja semmosia ei puisia oo, eikä ne kyllä kestäisikään. Niin... Ja juuri sitä sanoin, että kun 64 silmukalla on monet ohjeet tehty, Niin. Siis mä oon vähän edelleen niin kuin väsynyt. Mä oon edelleen vähän toipumassa tästä festarihulinasta. Ja sitä totta kai sitä edeltänyt sitten se, että mä oon tehnyt sitten pitkää päivää. Ja tein jonkun viikonlopunkin töitä ja muuta. Niin... Jos mä olen vielä tavallista enempi tämmönen niin kuin... kikatteleva, höpöttelevä hörsö. Niin se vaan johtuu siitä väsymyksestä. Niin, 64 silmukkaa tulee 2 puikoilla ihan liian iso mulle. Niin pitää ottaa 1,5 puikot. Mutta siis mankisukat. Tässä on tämmönen ihana pitsikuvio. Tää on mun pihlajanmarja värissä ja tuossa merinosoklangasta tein sukkia. Tää jäi tähteeksi tosta mun... jämälangaksi tuosta mun marettimosta. Mä halusin siitä tehdä vielä sukat. Mulla ei ole mitään havaintoa, että missä vaiheessa tää tekna oli viimeksi. Mutta se on nyt tässä vaiheessa. Elikkä tuolla on nyt
toi pitsi tuolla helmassa. Niin se on valmis. Tässä on nyt joku sen sentin on tehnyt tuota vartaloa. Ihan hirveän pitkä ei ole enää, että pääsen sitten jakamaan noi hihat. Tai nämä tästä jakamaan kainalon kohdalta tuo hihapyöri. Tässä mulla on lankana tämmönen, näkyykö? Katjan lino. Tää on tämmönen niinku tiilenpunainen tämmönen vähän murrettu. Ehkä täällä näkyy paremmin. Vähän enempi vielä tämmönen niinku, mitenköhän se sanottais? Siis ei näin heleä. Vähän semmonen hailumpi. Vähän semmonen haalistuneemman näköinen, mitä näkyy tuossa kuvassa. Niin tätä teen pitsissä, tein 325:llä, vartaloa muutin 3,5 puivan, kun totesin, että viime kesänä neulomani tekna oli vähän semmonen, niin kuin, että olisi voinut olla vielä vähän väljempi. Viime kesänä se oli jo mukava väliä, mutta tänä kesänä se ei ollut enää niin väliä, niin pitää vähän lisätä tätä väljyyttä puikkokokoa muuttamalla. Siinä oli, tiettäkö, mun neulomiset. Mulla on kauheasti suunnitelmia. Ehkä mäpä näytän yhden, koska siis siellä festareilla oli aivan ihania niitä Caitlyn Hunterin se uusin kirjoneulepaita, missä tää kirjoneule on niinku täällä alareunassa. Ja semmonen lyhyt hihanen. En tiedä mikä muuhun on tullut, kun mä haluan vaan neulaa näitä lyhyt hihasia. Mutta tää on ihana käyttää. Tää oli siellä festareilla mulla päällä. Tää on siis tuo Isabel Kramerin Jonesy. Eli chaunsey, se et siellä välissä. Mun ötökkäpaita, jonka mä oon tehnyt tosta Merino Singlestä värissä. Sammal ja luumu. Ja luumukin vähän sama juttu niin kuin ton kanssa, että se on vähän semmonen niin kuin haaleempi luonnossa. Että tässä se näyttää aika kirkkaalta toi väri. Niin mun navelli on tulossa mun tweed-langasta. Mä ajattelin, että mä teen sen vartalo-osan tästä syvästä vedestä, eli tämmönen petroolin sininen. Sitten se alaosa olisi tätä ruostetta, eli tämmönen oranssi. Ja sitten se kirjoneule-osio oli sitten tätä jäätynyt. Eli tää on, tulisi niinku, kirjoneule tulisi noista kahdesta ja sitten se vartalo tästä. Katsotaan, mulla on hirveä nyt semmonen hinku saada aloitettua tätä, mutta pitäisi saada jotakin valmiiksi. Ja tästä tulee mielenkiin, että oli mulla siis vielä yksi keskinen. Joo. Ja siis tätähän mä oon tehnyt nyt kaikista eniten viime aikoina. Unohdin sitten sen, mitä nyt tänään viimeksi tätä neuvon. Tämmönen on tänään tämä päivä. Elikkä tämähän on tuon... Mulla on kaikki tänään nyt jossakin. Tää on siis Anna Johannan tuo Spring Quartet villatakki. Ja tätä mä teen tästä mun merinosukkalangasta värissä vastaleikattu nurmikko. Ja siis tämähän on tämmönen niinku, saisinkohan mä sitä näytettyä tällai paremmin. Paremmin, että mä sen tähän heitän vähän päälle. Tai sitten en. Se lanka kulkee tuolta jostakin kainalosta. Elikkä tämä on siis tämmönen... Niin kuin lyhyt. Lyhyt neulettakin. Eli ajatuksena tässä on se, että mä käyttäisin tätä mekkojen kaverina semmonen ihana. Näkyyköhän tuolla vielä tätä selkäpitsiä kanssa. Eli tää pitsihän on tässä tää niinku aivan ihana. Ihana ja siis siinä ohjeessa oli pitkät hihat ja sit lyhyet hihat ja sen minä muutin, että mä tein tämmöset niinku kyynärtaipeeseen ulottuvat hihat.
Ja mulla on ihan kohta tää toinenkin ihan valmis, että tää on ihan kohta valmis. Ja voi että tää on ihana. Mä teen tätä M1-koossa 3,5 puikoilla, ohjeen mukaisilla puikoilla. Resoreihin mä oon ottanut 3 puikot. Mun mielestä ohjeessa ei erikseen vaihdettu sitä, mutta mä tein sillä, että esimerkiksi tässä nämä nappilistaresorit, joka tulee sitten yhdellä kertaa neulotaan täältä, niin poimin sitten vähän enemmän niitä silmukoita. Ja tossa mä vielä lisäksi tein semmosen, että mulla on tossa 2 silmukan I-cord reunus, koska mä ajattelin, että sitä tulee vielä vähän nätimpi. Nätimpi tuossa, ja mä tein sen I-cordin sillä, että kun tein siis tän resorin 3 puikoilla, niin I-cordin tein 3,5 puikoilla ja vähän vielä venyttelin, että tää on tämmönen vähän selkeästi tämmönen löysähkö. Se sitten tasoittuu, kun sen kastelee. Mitäs tästä muuta sanois? Aivan ihana malli ja mun mielestä tää on ihana tää väriyhdistelmä. Eli vastaleikattu nurmikko. On tämä väri aika hyvin se tässä kuvassakin just nyt. Näkyy semmosena, eli tää on tämmönen aika hehkuva, kirkas, lämmin vihreä. Napit vielä puuttuu. Pitää katsoa, että löytyykö tuolta omista varastoista vai pitääkö käydä ostamassa. Mun vakkari nappikauppa on tuo nappikikka täällä Oulussa. Sieltä löytyy ihana valikoima. Voin lämpimästi sitä suositella. Mutta ihana. Mut haaveena olisi siis ainakin tämä saada ja ehkä Tegnakin valmiiksi ennen kuin aloitan uutta. Malttaakohan sitä? Mä pidän tässä vähän lomaa heinä- ja elokuun aikana. Eli mun verkkokauppa on ihan normaalisti auki, mutta toimitusajat kesällä pikkusen pitenee. Vähän riippuen siitä, että onko paikalla ja miten tulee tilauksia. Yleensä yritän niinku 1-3 päivän aikana siitä sen, niinku, kun tilaus on tullut, niin tilauksen lähettää. Niin nyt se on varmaan lähempänä sitten 1-5 päivää. Sitä kun tilaus tulee, että saa lähetettyä sen. Riippuu tosissaan vähän tilanteesta. Mä halusin vielä näyttää nämä mun ostokset. Eli siis ostinhan mä sieltä festareilta jotakin. Mä ostin 2 kerää tätä Sarneskarnin tynlinelankaa. Tää on väri 6531, eli tämmöstä niinku tämmöstä vaaleansinistä. Ja tää liittyy siihen, että mulla on niinku tätä tämmöstä sinistä on niinku jämälangaksi jäänyt reilu pari kerää. Niin mä haaveilin, että mä saisin näistä tehtyä semmosen kesä. Semmosen palkkiraita villatakin semmosen kesätakin. Niin ihan huimat 2 kerää ostin festareilta lankaa. Titityystä tynlinnejä. Ja samalla niin teemalla jatketaan, eli tynlinejä tämmöstä. Tää on 6554. Tää on vähän tämmönen ehkä enempi turkoosimpi, mutta ei kauhean kauaksi heitä tosta mistä mä oon neulonutkin mun slanted sleeven ankestrikin malli. Mutta tätä mulla on villatakillinen ja sitten pysytellään saman langan, mutta tää paksumpi versio, eli line. Eli tää on niinku DK-kautta worsted vahvusta. Niin tää on tämmönen niinku lämmin kellertävä vihreä. Tässä on 2146 toi väri. Tätä on myös villatakillisen verran ja sitten Katjan linolankaa lisää. Tää oli vähän semmoinen pettymys, koska tää oli niinku rust, eli ruasten nimellä tuolla. Ja tää on mun mielestä enempi tämmönen niinku, tiedättekö, tämmönen persikkainen ja vaaleanpunainen. Tää ei oo nyt ihan mun väri. Katsotaan, että tää oli kyllä ihan hyvässä tarjouksessa. Että niin teenkö, niin mä löysin tälle aika kivan ohjeen. Voi olla, että teen sen ihan suunnitelmien mukaan tästä, mutta sitten katsotaan, että löytääkö se sitten uuden omistajan.
yleensä ikinä ei käy niin, että villapaidoille ei löydy omistajaa, vaan kyllä niille aina omistaja löytyy. Ystäväpiirissä on suurimmalla osalla minun tekemiä neuleita. Osa on ihan heille tarkoituksella tehty, mutta osa on sitten semmoisia, että itsellä jäänyt käyttämättä tai tullut vähän semmoinen hutineulominen, että siitä ei tullutkaan semmoinen kopiti. Oma mä en höpöttänyt kauan, vaikka musta mulla ei mitään asiaa edes ollut. Mä näytän sitten vielä uusia tuotteita, joita on tulossa sinne verkkokauppapäivitykseen, joka on huomenna perjantaina kello 18.00. Ja mulla on siis tätä vastaleikattua nurmikkoa, niin joku se tuossa nyt paremmin. Tätä on mun polvarpohjassa. Sitten mulla on tota jäätynyt väriä. Tää on jännä, kun tää on niinku... Tää on vähän turkoosimpi aina kaikissa kuvissa, kuin mitä tää on livenä. Tässä on pikkusen enempi semmoista niinku... Vähän semmoista mintun vihreään taittuvaa tämä sininen. Ja tässä piti vielä mainita... Siis mä olin tilannut semmoista paksumpaa niinku... Siis... Ei paperia, vaan siis ohutta kartonkia, mitä mä yleensä käytän näissä mun vyötteissä. Mutta siis sitä mä en sitten saanutkaan ne perusen tilauksia ja totesin, että ei sitä saa. Niin mulla on sitten näissä tämmöstä niinku paperia, eli tämmöstä uusiokierrätysekopaperia. Ja nää ei oo nyt ihan näteimmillään nämä vyötteet. Ja mua vähän harmittaa, että ne kaikki ne vestarikerät, mitä mä sinne niin värjäsin, tai suurin osa niistä, mitä niinku uusia pärjäyksiä, niin niissä on kaikissa tää paperivyöte. Se ei ole mikään kauhean sievä, kun se menee tommoseen ihanaan kurttuun, mutta sille ei nyt valitettavasti voinut mitään, koska materiaalia ei saanut. Kyllä mä nyt mulla taas sitä on, ja mä laitan sitten näihin ne taas paksummasta paperista ne vyötteet, mutta tapaa paksummasta kartongista vyötteet. Niin näissä on toistaiseksi nyt tämmöset kurttuset yhit, ja melkein kaikissa niissä festarilangoissa samoin. Sitten mulla on tästä polvarpohjassa myös tätä puuterivinkkiä. Ja merinosinkkuun mä nyt näytän nämä pari, niin tässäkin mulla on toi vastaleikattu nurmikko. Ja tästä piti tulla vastaleikattu nurmikko, mutta unohin sieltä laittaa jotakin niin vihreää, niin siitä tuli sitten lehtipuhkea. Elikkä nämä on niinku hyvinkin semmoista sukua keskenään. Mutta tää on vielä tämmönen heleämpi vihreä. Sitten toi. Ja tweedissä tosissaan on myös tätä puuteripinkkiä. Ja sitten tätä jäätynyt väriä. Ja sitten mulla on havumetsää. Havumetsää myös tässä tweed-pohjassa. Tulossa siis päivitykseen. Ja kokonaan uusi lankapohja on tämä mun... Polvart Deco, eli DK-vahvuinen 100% supervas polvartti. Ja tässä on 225 metriä 100 grammassa. Ja tätä mulla on tulossa kauppaan. Nämä määrät tietenkin vaihtelee. Ja osa näistä väreistä myytiin kokonaan loppuun siellä festareilla, mutta niin on täällä villapaita määriä. Ja sitten mähän viime jaksossa näytin sitä mun Soldot Nacrop paitaan. Niin sen mä oon neulonnut näistä. Ja siihen mun MKK meni niin kuin jokaista väriä yksi, eli neljästä väristä tulee. Eli mulla on tulossa verkkokauppapäivitykseen havumetsää, puuteripinkkiä, oliiviöljyä, punaviiniä. Hei, nää on muuten semmonen mun haave seuraava Soldot Nacrop -yhdistelmä. Sillä, että tämä vihreä on se pääkirjoinen ole väri. Sitten jompikumpi näistä on vartalo ja tämä on sitten semmoinen kontrastiväri, jolla tulee sitä tuommoinen nuoli tuohon ja sitten siihen vartaloon. Katsotaan, riittääkö aika ja kädet, mutta tämä ainoastaan haaveilla. Sitten mulla on syvävesi. Tämä on kyllä hankala. Mä en taas saa oikein millään kuvattua tätä väriä oikein. Elikkä siis tämähän näyttää tässäkin tämmöiseltä niin kuin siniseltä. Tämä on oikeasti sellainen petrooli. Tämä on vihreämpi kuin mitä kuvassa näyttää. Sitten on tropiikkia.
ja sammalta. Yksi ainut kerä ruosteista naulaa. Sitten mulla on tuo hempeä persikka, jäätynyt, luumu, eli tää nyt tää sama väri, kahvia, kevättä ilmassa. Ja mitähän mä unohdin ottaa tää. Mulla on pari on sitten värisävyä vesi, jota tuossa muunissa soldotna kropissa oli. Se on nyt tossa, mä katson tätä, toi on tossa henkarissa. Henkarissa näköisillä, mutta en mä ehkä tästä enää rupea sitä hilpasemaan. Se siis löytyy mun Ravelry-projekteista ja sieltä löytyy, pystyy myös katsomaan ne, mitä värejä mä siihen käytin, jos kiinnostaa. Siinä oli se mulla se pääkirjoinen, jolla väri oli hunaja, niin se on nyt valitettavasti loppu, mutta aika paljon näitä värejä löytyy silti kaupasta, kannattaa käydä katsomassa. Ja sit mulla on vielä projektipusseja. Mulla on tämmösiä kuoseja, mitä mulla on ollut täällä aikaisemminkin. Elikkä mulla on näitä koiria. Ja näissä on tämmönen valkovihreä tää vuori. Ja sitten siellä on tasku, löytyy myös näistä kanssa. Tässä on samanvärinen tuo vuori. Mulla on näitä lehmiä. Ja näkyisiköhän se tästä? Mulla on siis käytössä tämmönen vihreä pöllöpussukka. Mulla ei valitettavasti ole niinku... Tätä kuosia ei ole nyt tuolla kaupassa. Siellä on yksi pussi punaisia pöllöjä ja sitten pari pussia keltaisia pöllöjä. Mutta siis tää on tämmönen niinku aika syvä. Ja tänne siis mahtuu isompikin määrä lankaa. Mä vähän väittäisin, että tänne menee hyvinkin se kuusi vyyhtiä lankaa ilman, että täytyy mitenkään erityisen paljon sulloa. Elikkä tää on tämmönen aika ihanteellinen just lapaita- ja huiviprojekteille ja muille semmosille. Että tää ei ole semmonen liika iso, mutta tänne niin kuin, kiva kuitenkin kantaa mukana. Ja vaikka siis tässä näissä on aina vahva toi silitettävä kovike täällä. Elikkä se pysyy aika kivasti tällainen niin kuin pystyssä, kun siellä on tavaraa. Mutta sitten se ei ole, siis kyllähän tämän saa silti niin kuin kurtattua ja laitettua niin kuin laukkuun. Mutta siis se, että se on kiva mun mielestä, kun siinä on se vahva tukikangas, niin se tekee sen, että niin kuin, se ei se pellaava mene semmoiseksi ihan hirveän niin kuin ryppysen näköiseksi. Tämäkin on mulla jonkun aikaa ollut käytössä ja tämä ei juuri mitään kyllä silittämistä kaipaa. Niin mä tykkään, miten nämä kankaat käyttäytyy näissä pusseissa. Sitten mulla on tämmönen kissapussukka. Enempi tämmönen niinku siniharmaa sävyinen ja sitten on tämmönen räiskyvämpi, kirkkaampi sävyinen kissapussukka. Ja näissä on samanlaiset noi. Elikkä nämä tämmöset vuoret. Sitten mulla on täällä hirviä. Elikkä tää oli semmonen, että tuolla Rouva Silmusolmun podcastissa näki, että hänellä oli just tämmöisestä kankaasta tehty pussukka ja mä rakastuin siihen kankaaseen ja mä ilokseni löysin tätä kangasta sitten lisää. Täällä on tämmönen tummanruskea mustavalkokuviollinen vuori. Niin tämmösiä on kanssa muutama. Sitten on yksi lammaspussukka ja katsotaanpas, tuossa on sitten on täällä tämmönen luonnonvalkoinen vuori siinä. Sitten mä vielä esittelen tätä. Tää on mulla ollut kaupassa aikaisemmin. Mä en ole koskaan teille tätä esitellyt, niin mä vielä näytän. Mulla on siis tämmösiä kanojakin täällä. Ja siinä on sitten tämmönen keltavihreä tää vuori. Sitten mulla on vielä kaupan jäljiltä on tämmönen yksi kimaltava pussukka. Ja täällä on sitten täällä on tämmönen kullan peessin sävyinen vuori. Ja
vitsi. Mulla on tämmösiä. Tämmösiä on kans tämmönen uusi kangas. Mulla on tätä on niinku isompi ja sitten pienempi tämmönen sukkakokonen. Mäpä näytän ensin tätä nyt isompaa. Täällä on tämmönen pinkki vadelmanpunainen toi vuori. Ja tää on nyt siis tämmönen vielä korkeampi verrattuna sitten näihin muihin. Eli halusin kokeilla tehdä tämmösiä selkeästi. Tässä näkee tätä eroa, että tossa on vielä semmonen, tähän toi olisi joku 7-8 senttiä vielä vähän korkeampi. Että sit jos haluaa semmoselle vähän isommalle projektille pussukaan, niin tämmönen isompi. Ja sit niitä oli tosissaan tämmönen sukkakokonen. Elikkä tässä on kuitenkin vähän tätä syvyyttä, että kyllä tännekin pari vyyhtiä lankaa menee. Mutta tämä on tämmönen pienempi pusukka. Näissä on vähän pienemmät sitten nämä kädensijat, mutta kuitenkin semmonen, että sit on sitä kiva sitten kuljettaa mukana. Ja sit mulla on vielä tämmösiä koivukuosisia pikkupussukoita. Näkyisköhän se tuosta. Elikkä näissä on sitten tämmönen valkoinen vuori, jossa on sitten tommosia kesäisiä kukkia. Tässä on pikkusen pienempi, tässä on 20 senttinen tää vetoketju. Että tää on vähän tämmönen ahtaampi tämä aukko, mutta ei sen mä... Mulla on yksi sukkapussukka, mitä mä käytän. Eli mulla on tämmönen pikkusen niinku matalampi. Tää on just täydellinen semmonen yhden niinku... Yhden sukkaparin projekti, eli 100 grammaa lankaa, ja tätä on niin näppärä kuskata mukana. Tässä on samankokoinen vetskari, eikä tää niinku oo käytössä kyllä häirin. Mutta semmosia on, mulla ei näitä ihan tämmösiä pieniä pussukoita oo tainnut hirveesti kaupassa ollakaan. Halusin kokeilla nyt tehdä pari. Jep. Vielä semmonen juttu piti sanoa, että mohair on loppumassa ruskanlehen valikoimista. Siinä on semmoinen tarina, että kun mä aluksi sitä rupesin värjäämään ja kun mä aluksi sitä neuloin, niin mulla ei ollut mitään ongelmia sen kanssa, mutta sitten kun mä tilasin ja värjäsin sitä ison satsin, siis tyyliin 120 vyyhtiä, niin sitten mä totesin, että mä rupean saamaan siitä niin kuin astmaoireita. Ja mulla oli tässä pitempi tauko tässä välillä ja sitten mä vähän värjäsin sitä mohairia lisää ja totesin, että kyllä se vaan asia on kerta kaikkiaan niin, että mä oon herkistynyt sille mohairille. Ja siksipä se jääkin nyt kokonaan pois mun valikoimista. Mä nyt tänään oon värjännyt viimeiset vyyhdit, mitä mulla on olemassa sitä mohairia. Ja se nyt tulee sinne mun kauppapäivitykseen. Eli nyt jos haluat vielä mun värjäämää mohairia, niin kannattaa pitää huoli siitä, että sitä saat nyt sieltä päivityksestä. Kylläpä tässä tulikin paljon asiaa, vaikka ei mitään asiaa muka pitänyt ollakaan. Mutta kiitos kun katsoit. Tervetuloa tutustumaan sinne mun verkkokauppaan. Ja hei, eihän mä nyt sanonut mitään, mitä mä olin ajatellut koko ajan sitä verkkokauppapäivityksestä. No, palkinnoksi niille, jotka katsoi loppuun asti, niin siis tämän viikonlopun ajan siellä on 10% alennus. Ja siellähän mulla on niin jatkuvana tarjouksena, että yli 100 euroa kun ostaa, niin saa ilmaiset postikulut, niin kannattaa muistaa sitten näpätä sitä, että saa sen ilmaisen postikulun. Että automaattisesti se heittää se 590 postikulut, mutta niin kun täppää, että ilmaiset, se on siinä, niin kuin, se, he antaa sen vaihtoehdon sitten, kun se tilaus ylittää sen 100 euroa, niin sitten se. Mutta niin siihen mun mielestä varmaan vaatii joku koodin. Olen mä vähän todella hyvin taas valmistanut, mutta siis koodilla festarit. Koodilla festarit saa viikonlopun ajan siellä mun verkkokaupasta 10% alennuksen. Ja tämä on siis sitä varten, että ne, jotka ei päässyt festareille, niin pääsee vähän kuitenkin siihen festarilanka-shoppailufiilikseen, mikä on kuitenkin aika iso osa sitä festareita. Tämmöinen mun lahja teille kaikille, jotka ette päässyt sinne. Vaikka pääsittekin sinne, niin totta kai saatte hyödyntää tätä tarjousta. Nyt mulla alkaa lanka lentelemään tällä pitkin poikin tanteretta. Kannattaa ehkä lopettaa. Kiitos kun katsoit. Nähdään taas ensi kerralla.
josta en tiedä yhtään milloin se tulee, mutta sitten kun se tulee, niin sitten taas nähdään. Moikka!